Täällä kotimaassa hallitus on sopinut ennätysajassa ensimmäisen budjettiesityksensä. Pääministeri Matti Vanhanen ja valtiovarainministeri SDPn Antti Kalliomäki kehuivat hallituksen hyvää toimintakykyä ja hallituspuolueiden yhteistyötä. Eniten keskustelua herättäneen alkoholiverotuksen alennuksen hallitus toteutti lopulta valtiovarainministeriön mallin mukaan. Viinan vero alenee 44 prosenttia, väkevien viinien 40, mietojen viinien 10 ja oluen 32 prosenttia. Kosken korvapullo, pullon hinta tippuu kolmanneksen ja oluen hinta kaupassa alenee 15 prosenttia. Palkkaveron kevennysten jälkeen keskituloiselle palkansaajalle jää kuukaudessa käteen 20 lisäeuroa. Lapsilisia korotetaan 10 euroa kuukaudessa. Lisärahaa on tulossa myös terveyspalveluihin ja työttömien koulutukseen.